Tällä videolla valmistetaan nyt värikäs lihapata, eli ihan karjalanpaistilihoista. Lisätään kulhoon 2 valkosipulin kynttä ja 400 grammaa sipulin puolikkaita. Ja 3 sekuntia nopeudella 5. Täällä on meidän sipulisippu, joka me nyt sitten kuulotetaan. Lisätään 40 grammaa öljyä. Kuulotetaan ilman mittalasia 3 minuuttia ja varoma nopeus 1. Eli nyt meillä on täällä sipuli kuulotettuna ja lisätään sitten tuo karjalanpaistiliha. Mulla on nyt tässä 800 grammaa possunautaa. No siinä on vähän reilu. Mureutetaan lihaa 6 minuuttia. Ja nyt on tärkeää, että me laitetaan tää suunnanvaihto, eli lihapalat pysyy ehjinä. Sitten me laitetaan varoma ja ihan tuo ensimmäinen sekoita. Ja kuulotetaan ilman mittalasia. Ja nyt meillä on nuo lihat. Lisätään 350 grammaa tomattisosetta. Voi käyttää säilyketomaatteja tai tuoretomaatteja. Kloraus. Punaviiniä tai vettä 250 grammaa. Sitten lisätään teelusikallinen sokeria. Vähän sitruunaa, 3-5 laakerilehteä, katajanmarjoja 5 kappaletta, suolaa 2 teelusikallista. Lisätään puoli teelusikallista kuminaa. Meiramia, mä laitan reilun teelusikallisen tuohon. Paprikajauhetta, 2 ruokalusikallista lidaa, pippuria. Mä lasken vähän tuota massaa tuosta reunoilta alas, niin saadaan kans hyvin kiinni. Asetetaan aika 30 minuuttia. 100 astetta. Nyt on tärkeää pitää tää suunnanvaihto päällä. Ja sitten me laitetaan nopeudelle 1. Laitetaan tuo mittatekijä. Eli tässä lihojen kypsyessä suikaloin paprikaa 400 grammaa ja laitoin ne tähän varomakoriin. Nyt me otetaan mittakuppi pois. Laitetaan varomakori tuon kulman päälle. Kansi. Ja aika 15 minuuttia. Varoma. Ja nyt täytyy muistaa, että tämä suunnanvaihto on edelleen päällä ja sitten nopeus 1. No nyt meillä on täällä liha valmiina. Paprikat on kypsynyt tässä varomakorissa. Tämä on todella kuumaa, täytyy varustaa kuumaa. Yhdistetään nämä paprikat tänne lihapataan. Vähän sekoitan tuonne joukkoon. Ja laitetaan minuutiksi vielä 100 asteeseen ja nopeudella 1. No nyt on valmista lihapataa.
isommallekin porukalle todella vauhkas ruoka.